This is an account that I made few weeks ago where I have a challenge. It's a nuzlocke challenge where if a characters die they die, but I can revive them with constellations. Toni, how did that grind? Oh my god, cap dressing, oh my god. Aamu loppu. Ei, mihin käyttäis? Eikun niin mä tarviin näitä, hold up. Mä tarviin Razorin aseelle näitä, niin... Mennään tekee. Mut mä en oo muutenkaan pelannut Razorin niin paljon. Mä oon vaan pelannut huutaalla. Niin mä oon tottunut huutaa. Aa, mä ihan just saan. Oo, let's go! AR25! Mitäs me saatiin? 2 wishia kai. Tehäs 2 wishia ja saatiin vähän primaa kans. Eiku ei, mun tää tehdä tää. Eiku me tehdään toi. Mutta ekana me tullaan asendaa Razor. Tarviin näitä 2. Mulla on just riittävästi. Noin. Tai asendattu. Let's go. Ja sitten Venetin bursti vaan. Vittu. Me ei mennä farmaamaan. I'm gonna be trying for Ito in this account if I don't get Albedo. Ooh, I get 3 of these keys. Yeah, I'm doing a lot of damage, like, in the early game, it seems. I'm gonna be doing the Arc Conquest, by the way. I'm still, like, at the Act 1. Okay, let's do a few wishes. I don't really care. Because I'm not gonna be getting a 5 star. Anyway. I'm not even close at Pity, I think. Yeah. At least a 4 star, you know. Sing Cho would be good. Yep. I think. Okay, let's do some. Let's use these. Come on, Bennett. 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 Albedo. What if we skip? Okay, yeah, nothing, and skip again. Oh, skipping doesn't work. Oh, we can do a few more wishes, or actually just one. Oh, come on. Okay. Actually, right now, we can do a pull right now. It should be a 4 star soon. Come on. 4 star, Sing Cho. Yep. Come on. Sing Cho, Sing Cho. Oh! Why? Why? Barbara. Come on. Why are you doing this to me? Ah, yes. Help me in this. Go get it. Let's go. Oh, shit. Fucking like half of the HP just gone. Hey, I also got the achievement, nice. Yep, easy as fuck. Give me that loot. Yeah, now I can actually level up Yanfei, but yeah, I need also these books. Yes! Mä sain sen! Oh! Let's go! Kolme tähteä, me saatiin primoja.
Onko mikään kuollut? Ei ole vielä kuollut ketään. Joka on hyvä. Ei ole kuollut pitkään aikaa ketään, mutta on tullut melkein niinku kuolemia. Veneet melkein kuoli tänään. Mutta kun mä oon tällainen pro-gamer ja en antanut sen kuolla. Ja Rosaria on saanut Constellation A, eli sillä on vielä 2 lisäelämää. Noelella me saatiin 1 Constellation, Xiangying me saatiin 1 Constellation. Barbarelle tänään saatiin Constellation. Ja Razerin ja Bennettille ei vielä mitään Constellation A. Ja muuten, tuutteko te skippaamaan Ito vai? Aiotteko te rollaa? Ito naama. Skyward Harpy uudelleen. Niinku, what? Miten? Okei. Okei, mä oon nähnyt, mä näkään tein tän ennen tätä. What the fuck? Tääkin oli aika helppo. Oh yeah! Mä en saa missään vittu chestejä. Okei, mä sanoin, että okei. Yeah, never mind, it's not easy, yeah. Alright. What do I have to do? Tätä mä en oikeesti tiiä. I legit don't know how to do this. Okay. Never mind. I just did something. Gotta look at this moment. Stop, Xiao. What? Miksi tää voice line oli ihan eri? Xiao eri persona. Niin, siis Japanese voice niinku Xiao on niin vitun erilaisempi kuin vittu English. Koska English on niinku niin vitu edgy. Sitten tässä Japanese versiossa tää on tällainen chilli. Mä en oo ikinä tehnyt, hei, lop. Koska mä en oo ikinä tehnyt? Mä haluan kuunnella. What does Chinese Xiao sound like? Me kuunnellaan vähän. Oh. Tää on myös vähän tällainen chill. Se kuulostaa. Ja R26. Let's go. Niin, mitäs me unlockattiin? Story quest. Oh, nyt me voidaan tehdä. Okei. Okay. Ja Domain of Mastery. Oh, talentkirjoja. Niin. Talentkirjoja. Vihdoin voidaan tehdä vittu talentkirjoja. Finally. You know. Fuck. Milloin voisi tulla sen? No mä sain jo sellaisen kohdan, mutta mä haluan uudelleen sen. Mut tehdään vaikka tätä abissia, kokeillaan nyt vähän. Varmaan kans toi Kaija olisi hyvä, mutta en mä halua käyttää Kaijaa. Seuraava. Ois ehkä pitänyt säästää tuota boostit, mutta ei mua vittu kiinnostanut niin paljon. Mä tuun tänne muutenkin takas jonain päivänä. I know it, man. Lähet tänne. Mitä vittua? 57, mitä? Ihan sama. Come on, game, how? Oliks ne... Tekeekö ne pallot mukaan? Ei oo viite. Oh my god.
Mun mielestä nää viimeiset chamberit on niinku vitu helppoja. Tässä niinku ekassa abississa. Tää on niin vitu helppoa. Aina. Mostly. Early! 4-star! Yes. Onks tää early? Kai se on. Yes, Rosaria! But I really want Bennett right now. Bennett, come on, early. Early Bennett, come on. Fuck! Ei tullu. CEO of GEO. There he is. Okay, sanon kyllä paljon. Arvei, Xinghui. Mä tinkuin niimme zai Mengde chuanwen. Hmm. Daoshan ren shi. Fuck you. Yingyi. Meicuo. Zhengru ni suo caicu. Hmm. Wangsheng tang shi zhizhang zangyi de zuzhi. No tää kyllä kyllä. Zhizai songren anxin wangsheng. Mä tykkään enemmän kyllä Enkust. Voi sanoa, että Enku on mun mielestä lempi. Enku on kyllä mun lempi. Pois niinku over. Onks täällä mitään chestejä? I need chest, man. I need chest. Come on. Ei näytä oleva. Jep. Ei mitään helvettiä, joo, what? What is this, dude? Oh my god. What is this? Sinne meni ainakin Rosaria yks life, but holy sh... What the fuck was that? Come on. Mulla on vielä kaksi elämää. Ah, whatever, fuck you. This game is rigged, dude. This is rigged. Mitä? Et nyt kuole. You motherfucker, get your ass over here, you fucking asshole. Almost killed me. No niin, GG, you fucker. Minä, joka olet pilannut minun 50-50 vittu 4 kertaa putkeen, niin mitä sä haluat multa? Saatana. What do you want, man? If you want coconut milk, then fuck off!